iltaan pitkän äärellä tutussa baarimiljöössä. Olin valtavan kyllästynyt ja painekasseissani lähenteli kipupistettä. Tänään oli siis saatava purkaa sisäisen vulkaanin laava kohti Toraporan neitseellisten tunneleiden huumenia. Viime aikoina vähemmälle jääneen seuraajani johdosta päätin tehdä tänään jotain todella radikaalia. Tästä tulisi se päivä. Tuopin pohja alkoi vilkkua samaan tahtiin kuin vitun kuvat silmäluomissani, ja päätin, etten enää tilaisi uutta, vaan aloittaisin missioni. Oloni ei ollut aivan verrattavissa James Bondin itsevarmuuteen, mutta muutama olut oli kuitenkin kummasti rentoltaan muuten hieman jäykähköä olemustani. Tiesin olevani valmis suuntaamaan kohti yläkerran yökerhoa, joka tähän asti oli tuntunut itselleni vieraalta nuoren asiakaskunnan takia. Olinhan aina nähnyt kantapaarin ikkunasta viikonloppuiltaisin, kun nuoret, juuri täysi-ikäiset luolitatoivat minihameissaan ja piikkikoroissaan purjehtineet ylväin ja pullein purjeen ja puuteroidun poskin tuohon satamaan, jossa minä olin ollut tähän asti pelkkää ajopuu. Vittu! Villua! Huusi sieluni hiljaa. Nyt jo huomattavasti itse varmemmin askelin. Kävelin portaita ylöspäin tuntien jokaisella askeleellani, kuinka veri alkoi pakkautua valtavaan kankeeni tehden housuista ahtaat. Sydämeni sykki kilpaa diskobiitin kanssa, ja pian eteeni avautui lihaa hytkyvä tanssilattia, jossa toinen toistaan hehkeämmät ellit heiluttivat aerobiitin kiinteyttämiä vartaloitaan ja ominaisia perseitään. Nyt oli aika korjata sato. Tilasin miehekkäästi Jack Danielsin ja sytytin pikkusikarin. Siirryin läheiseen pöytään tarkastelemaan nuorta tarjontaa. Pian jo silmäni laulituivat erääseen salin perällä seisoskelevaan minihameiseen tyttöseen, jonka vilkkasin etusormella luokse. Hän oli noin parikymppinen, hoikka mutta uhkearintainen nainen, kuin suoraan värinnistä fantasioistani. Hän tuli luokseni pian, mutta toivon hänen tulevan pian uudelleen jossain intiimimmässä ympäristössä. Esittelin itseni ja pian yhteemme niiden äiti rennon tunnelman vallitessa. Nainen ymmärsi tarkoitusperäni hyvin nopeasti. Ja äkki arvaamatta tekikin pelinavauksen tarttuen lihamailaani, jonka rinnalla pikkusikarin jäämä ei enää ollut mitään. Nainen vaati minua mukaansa, ja kohta olemmekin jonottamassa taksia syyssateisessa yössä. Hän kertoi hieman palvelunsa, joten vedin hänet miehekkäästi itseäni vasten. Samalla tunnustelen autonkorjaajan ottein hänen minihameen peittämän takapaksinsa muodokkaita lommoja. Havaitsimme taksin saamisen mahdottomaksi vilkkaan yöelämän takia, jolloin hän tarttui puhelimeen ja soitti ystävälleen Seijalle, joka juuri oli vapautunut työvuorostaan partioasemalla. Seija lupasi tulla niin pian kuin suinkin, mutta epäili matkaa menevän joku sen tovin. Kiimamme oli kuitenkin saavuttanut pikkuleikittelyssämme sellaiset mittasuhteet, ettemme mitenkään voineet odottaa kämpilleen pääsyä. Sanakaan sanomatta tartuin tyttöä kädestä ja vein hänet kulman takana odottavan kaupan takana. Jossa nostin hänen sykkivän vartensa kastauslaiturille ja riuduin malttamattomana pois hänen kiimalimoista kostuneet pikkuhousut. Vitun tuoksu sai valtavaan hurmokseen, enkä voinut enää hillitä itseäni, vaan revin reisistä tiukat pelihousuja ja kaivoin valtavan aasinyrpäni esiin.
Vedin liikkuvat taakse ja tärisevin sormin aloin rullata kumiaan paikoilleen. Tyttö huomasi lievän hermostuneisuuteni, joten hän tarjoutui asettamaan kortsun kohdilleen suuntaan. Minulla ei tietenkään ollut mitään sitä vastaan, koska se oli kuitenkin minulle harvinaista herkkua. Pian hän vapautti melani huuleensa hellivästä syleilystä ja vaati minua panemaan häntä kovempaa kuin yksikään mies aiemmin. Tartuin tuumasta toimeen ja käänsin hänet metsurin otteen ympäri odottamaan pian alkavaa jyskytystä. Suoritin ensin kevyttä vesihiontaa hänen turmonneilla häpyhuulillaan ennen siirtymistäni totaaliseen panosinfoniaan, jossa melodioita sinkoili ympäriinsä kiiman täyttävää ilmaa tahtilajin kiihtyessä, miltei joka työnnöllä. Nainen huusi kuin haavoittunut eläin, mutta vaati siitä huolimatta minua vain lisäämään tulta kaminaan. Ajattelin mielessäni, etteikö tämä villepidä tyydy mitenkään, ja nostin suorituskykyni äärirajoilleen. Kyrpäni sukki kuulemaan. Paska. Kyrpäni sykki kuumempana kuin koskaan ennen, ja tiesin laavavirran pian jo purkautuvan. En antanut sen häiritä, vaan keskityin koko ajattelun tuohon ihanaan tussuttaneen, joka kiihkeydellään huumasi mieleni yhtä totaalisesti kuin teini-huumani känninen laukeaminen 13-vuotiaaseen ellityttöön. Tämän jystön lomassa tuolloinen viottomuus tuntui hyvin kaukaiselta. Naisen kiimainen vingonta löysi lakipisteensä ja purkautui ulos räjähtävänä karjahduksena. Ylvin tämän pieni Timo Piikaseni. Hullaannuin tästä animaalisesta loppuhuimennuksesta niin, että pian kiehuvien kivesteni paine purkautui sisään tuohon likomärkään riemurasiaan, jossa Travoltani tanssiketjut takoivat säälimättä pilluparkettien punaista pintaa. Lennyttäessäni lastiani piiskatuulella päin pillun peränurkkaa huomasin syrjäsilmällä taakse ilmestyneen auton väläyttävän pitkien perseen. Taistelun tauottua myös naiseni havaitsi kuljeiden viikkoon ja takaisin kiskoissaan muutisi kuohtaen. Seija se on, voi helvetti. Kuinkahan kauan touhujamme ollaan seurannut. Nousi vastauslaitteella ja siistimme itseämme eivästovampaan kuntoon. Mielessäni ylläsivät ristiriitaiset tunteet. Äskeinen ihana hetki ja Seijan suhtautuminen sessioon. Kävelimme rivakasti auton luo ikään kuin mitään erikoista ei olisi tapahtunut. Autolle saavuttuamme ikkunan toivottiin aivan kuurossa ja kuulimme sisältä vaimoa inattelua. Kun pyyhkäisin ikkunalasia takin hihalla, niin sisältä paljosuva näky yllätti meidät totaalisesti. Seija oli kaatanut etupenkin ja makasi keinonahkaa vasten hajareisin pamppu syvällä pussussaan. Oli kaiketi saanut kiinnokkempi kuin tohjaamme seuratessa. Pian Seija havaitsi lasin painautuneen ulkosilmälle ja häpeiden oikaisi penkin ja kiskaisi polun ylös. Nyt oli Seijan vuoro olla hämillään. Suurin silminen ruuvasi ikkunan auki ja tervehti meitä ystävällisesti. Huomasin Seijan olevan rivona todella kaunis. Tämä näky sai vasta tyydyttyneen sukupuoliviettini heräämään, aiheuttaen penikseen jomotuksen tunteen. Seija yritti selvitellä tilannetta, mutta ei vaikuttanut ollenkaan katuvassa runkkaussessiota. Kapusimme hiljaisina hänen takapenkille ja samassa auto käynnistyi. Seija esitteli itsensä ja minäkin machomaisesti tokaisin nimekseni Keijo Fernando.
Samassa huomasin, etten vieläkään tiennyt äskeisen hoitoni nimeä, joten esittelin itseni myös hänelle, jolloin etupenkin rupperin suu kääntyi pieneen viehkeään virneeseen. Eivät edes ehtineet esittäytyä, mahtoiselle ajatella. Käteni hipelöivät levottomana vasemmassa lahkeessani alati kasvavaa aisaani, ja vahingossa otteeni eksyy penkin takana johonkin kovaan ja märkään. Lähempi tarkastelu osoitti kädessäni olevan esineen Seijan pillulimoista kostunut pamppi. Se tuoksui viehkeälle ja mieleni teki taas. Tällä kertaa halusin tykittää kulmalla. Siekoilematta survaisin käteni naiseni jalkoväliin, josta hän ei suinkaan hämmentynyt, vaan halusi minun jälleen täyttävän loimoavan pesänsä isolla halulla. Aloin tuumasta toimeen lainkaan välittämättä etupeilistä tuijottavasta silmäparista. Revin vimmaisen otteen tyttösen märät housut vilkkoihin ja aloin tökkiä pampulla hänen uudelleen turvannutta klitorista. Nainen voitti pian Seijan pampun tahdissa. Olihan jälleen aika soittaa panosinfoniaa. Lopetan alkuleikittely lyhyen ja surmoin pampun naisen sisuksiin perverssi kielto silmissä. Rohtuneita huoliani ripuille pakkasin kyrvän korviketta hänen ilmalompakossaan. Pysäytin välillä olan takaa enimmäkseen kurittelin onkalon suurta kiusaaminen. Nainen anoi minua hyntekevään viitosvaihteen silmään. Lopettamaan vittuilu vitujuurella. Kiinnostusmerkit. Meillä on 2 vuotta nämä markkoja. Mutta se ei ole